ตัวอะไรก็ตามเองเนาะโอ้Thank you.
rajalle. Asento! Eteen! Huomio! Katse oikeaan! Kainuun prikaati.
Lahti. Päästä. Lepo. Hiljennymme Vala-artauteen kolmiyhteisen Jumalan Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aivan aluksi haluan toivottaa teille hyvät alokkaat ja alokkaiden läheiset, kaikki läsnäolijat, hyvää. Ihmiselämän eräs väistämättömiä ja aina olemassa olevia asioita on aika. Aika on merkillinen asia. Vaikka se kulkee ja etenee aina samaa tahtia. Meistä ihmisistä se tuntuu eri tilanteissa erilaisena. Joskus aika tuntuu matelevan. Saattaa olla niin, että te alokkaat olette tunteneet, että armeija ei lopu koskaan. Aika matee. Toisaalta hienot hetket, mukavat ajat elämässä menevät todella nopeasti. Ja jos aikaa katsoo taaksepäin, vuodet tuntuvat usein päiviltä, päivät tunneilta ja niin edelleen. Hyvät alokkaiden läheiset, tuntuuko teistä siltä, että on aivan pieni hetki siitä, kun nämä täällä kohta valaa vannovat läheisenne olivat aivan pieni. Nyt he ovat kasvaneet isoksi, nuoriksi, aikuisiksi ja tänään heillä on tärkeä päivä. Hyvät alokkaat, teidän pituuskasvunne, josta äsken mainitsin, on päättynyt tai ainakin hidastunut. Mutta henkiselle kasvulle on aikaa koko elämä. Teistä koulutetaan sotilaita, jotka tarvittaessa puolustavat rakasta Suomen maana. Toisaalta teillä on tämän varusmiespalveluksen aikana mahdollisuus kasvaa myös ihmisen. Raamatussakin kehotetaan tähän kasvuun näin sanoen. Kun olin lapsi, minä puhuin kuin lapsi. Minulla oli lapsen mieli ja lapsen ajatukset. Nyt kun olen mies, olen jättänyt sen, mikä kuuluu lapsuun. Mitä tuohon aikuiseksi kasvamiseen liittyy? Mitä siihen voisi liittyä varusmiespalveluksenne aikana? Onko siinä keskeistä itsensä tunteminen? Se, mihin kykenee, onko siinä keskiössä arvostus itseä kohtaan ja muita kohtaan.
kuuluuko siihen taito ja kärsivällisyys sietää epämukavuuksia? Kuuluuko siihen myös se, että tunnistaa omat mahdollisuutensa ja oman rajallisuuden? Aikuisuuteen kuuluu keskeisesti realistinen kuva itsestä ja elämästä. Tuolla kasvun tiellä tulee väistämättä takaa iskuja. Kristinusko tarjoaa rohkaisevan ja lohdullisen näkökulman. Kristinuskon ydinsanoma on Jumalan rakkaus ihmisiä kohtaan. Tänäänkin saa vakuuttua siitä, että armahtava Jumala antaa poikansa sovitustyön tähden kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Se on matka eväs, joka kantaa tiellä elämään ja elämän tiellä. Rukoiltaan. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Laulamme seuraavaksi Valaa virren 577, siitä ensimmäisen säkeistön. Kaikki läsnäolijat voivat yhtyä virren. Toistakaa perässäni. Minä. Minä.
Lupaan ja vakuutan. Lupaan ja vakuutan. Kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Olevani Suomen valtakunnan. Olevani Suomen valtakunnan. Luotettava ja uskollinen kansalainen. Luotettava ja uskollinen kansalainen. Tahdon palvella maatani rehellisesti. Sekä parhaan kykyni mukaan etsiä ja edistää. Sen hyötyä ja parasta. Ei toisteta. Minä tahdon kaikkialla ja kaikissa tilanteissa, rauhan ja sodan aikana, puolustaa isänmaani koskemattomuutta, sen laillista valtiojärjestystä sekä valtakunnan laillista esivaltaa. Jos havaitsen tai saan tietää jotakin olevan tekeillä laillisen esivallan kukistamiseksi tai maan valtiojärjestyksen kumoamiseksi, tahdon sen viipymättä viranomaisille ilmoittaa. Joukkoa, johon kuulun, sekä paikkaan siinä, en jätä missään tilanteessa, vaan niin kauan kuin minussa voimia on, suoritan saamani tehtävän loppuun. Lupaan käyttäytyä kunnollisesti ja ryhdikkäästi, totella esimieheni, noudattaa lakeja ja asetuksia sekä säilyttää minulle uskonut palvelussalaisuudet. Tahdon olla suora ja auttavainen myös palvelustovereitani kohtaan. Milloinkaan en sukulaisuuden, ystävyyden, kateuden, vihan tai pelon vuoksi, enkä myöskään lahjojen tai muun syyn tähden toimi vastoin palvelusvelvollisuuttani. Jos minut asetetaan esimiesasemaan, tahdon olla alaiseen kohtaan oikeudenmukainen, pitää huolta heidän hyvinvoinnistaan, hankkia tietoja heidän toiveistaan, olla heidän neuvonantajanaan ja ohjaajanaan, sekä omasta puolestani pyrkiä olemaan heille hyvänä ja kannustavana esimerkkinä. Toistakaa perässäni. Kaiken tämän minä tahdon. Kunniani ja omantuntoni mukaan täyttää. Avokkaat, olette juuri vannoneet sotilasvalan omaistenne läsnä ollessa ja prikaatin arvokkaan ja uskollisuutta symboloivan lipun edessä. Sotilasvala velvoittaa teiltä, nyt siis sotilailta, uskollisuutta ja kuuliaisuutta Suomen kansaa ja sen valtiojohtoa kohtaan. Sotilasvalan merkitys on tiivistetysti siinä, että tällöin suomalainen sotilas lupaa tehdä kaikkensa, mikäli niin tarvitaan. Lupauksenne punnitaan lopulta tilanteessa,
jolloin Suomen kansallinen olemassaolo on uhattuna. Toivottavasti tätä punnintaa ei tarvitse enää koskaan tehdä. Jokainen suomalainen ja Suomen kansalainen on velvollinen osallistumaan maanpuolustukseen tai avustamaan sitä sen mukaan, kuin laissa säädetään. Antamanne lupaus velvoittaa. Sotilaan tulee tunnollisesti suorittaa hänelle kuuluvat tehtävät. Sotilaan on pyrittävä parhaansa mukaan omaksumaan koulutuksessa opetetut tiedot ja taidot sekä ylläpitämään osaamistaan ja fyysistä kuntoaan. Sotilaina olette velvollisia noudattamaan sodan oikeussääntöjä sekä turvallisuus- ja voimankäyttösääntöjä. Tasa-arvoisen ja yhdenvertaisen kohtelun vaatimukset, velvoitteet ja oikeudet koskevat myös sotilaita. Uskon, että muistatte tämän tilaisuuden koko elämänne. Onnittelen teitä tämän virstanpylvään saavuttamisesta. Palvelusaikanne alussa teistä on käytetty nimitystä Alokas. Kainuun prikaatin komentajana nimitän teidät alokkaat sotamiehiksi. Sotamiehinä teistä käytetään tästä edes aselajikohtaisia arvoja, kuten jääkäri, tykkimies, pioneeri, viestimies ja autosotamies. Asento. Nimitän teidät alokkaat jääkäreiksi, tykkimiehiksi, pioneereiksi, viestimiehiksi ja autosotamiehiksi. Onnittelen teitä nimityksenne johdosta. Yeah.